Heippa! Tervetuloa tarkastelemaan kanssani juuri julkaisemaani digitaalista versiota oppikirjastani Vispiläsoiton perusteet. Eli tosissaan nimeni on Mika Säily ja julkaisin huhtikuussa 2024 paperisen version tästä oppikirjastani ja innostuin sitten tämän tietotekniikan kanssa katsomaan, että jaahas, miten nykyään voiskaan tästä Word-dokumentista tehdä sellaisen niin kuin PDF-tulosteen, että mikä olisi toiminnallisempi kuin perinteinen printti PDF. Eli tosissaan Word-ohjelmasta pystyy sitten tallentamaan nimellä tällaisen niin PDF:n, jossa on nämä kaikki käyttöaputoiminnot mukana. Mutta tutustutaan nyt vähän tähän, mitä olen sanonut aikaiseksi. Eli perinteinen PDF-kirja näyttää tältä, miltä se näyttää. Tämä voisi olla printti, mutta sitten kun tähän otetaan mukaan näitä erilaisia toimintoja, jos menemme vaikkapa tähän sisällysluetteloon ja klikkaan johdantoa, niin se heittää minut tänne johdannon alkuun. Jos klikkaan Vispiläsoiton perusliikkeet painiketta, se menee tänne toiseen päälukuun. Eli tällä tavalla nykyaikaisessa PDF:ssä, mikä on tehty nimenomaan sähköiseen käyttöön, pystyy hyppimään paikasta toiseen. Otetaanpa täältä joku klikkaus nytten, esimerkiksi suuntaa vaihtava kontaktissa pysyvä harjaus, eli luku 2.2, joten tämä vie päälukuun, mistä me päästään sitten tarkastelemaan, että mitä se on niin sanotusti syönyt, joten kirjassa niin kuin normaalistikin on tekstiä, mutta tässä tulee lisänä sitten vielä näitä erilaisia toiminnallisuuksia, että jos klikkaan nyt tätä QR-koodia, niin tämä ehdottaa, että mitä jos menisimmekin tänne Vimeo-palveluun, jossa nämä videot sijaitsee, ja klikkaanpa päälle, katsotaan, saammeko sieltä jotain kuuluvin vielä sitten. Sieltähän nytten saatiin se video näkyviin. Ja vielä sitten, jos kirjan ostaja haluaa printata itselleen tämän PDF:n, niin tällä tietokoneellakin pystyy avaamaan tämän ihan niin kuin älypuhelimella. Tässä on nyt tämmöinen virtuaalinen älypuhelin ja mä klikkaan sitä QR-koodia, joten se vie samaan videon. Eli nämä QR-koodit ovat nyt kaksi toimisia. Eli tässä on tämän niin kuin voisiko sanoa PDF-ydinominaisuudet, eli navigointi täällä kirjassa on helppoa lukujen välillä. Aina päästään otsikossa takaisin sisällysluetteloon. Ja vielä jos mennään tähän neloslukuun, eli ideoita kirjan kappaleiden soittamiseen, niin täältä löytyy vielä sitten samalla tavalla monipuolisesti materiaalia, eli löytyy aina 3 eri videota, mikä liittyy tähän biisiin, eli missä mä näytän nämä grafiikassa olevat liikerata-yhdistelmät ja soitan tätä biisiä mukana, eli vaikka tässä tämä biisi Nothing's Gonna Change, ja katsotaanpa, miten sen laittaa päälle, mitä sitten alkaa tapahtua. Varmasti idea tuli selväksi. Sitten sama kappale löytyy ilman rumpuja, että pääsee play-alongina harjoittelemaan siinä. Ja kuten nähdään tuossa oikean käden puolella on sitten tämä kappale lead sheet, nuotti, missä on melodia soinnut ja rakenne. Ja sitten vielä kolmantena videona tulee se, mitä tarttui silloin studiossa minun soittamana tähän, kun teimme tätä taustalevyä. Ja täältä
jälleen kun klikataan, pääsemme takaisin tänne kirjan sisällykseen. Ja sitten kun mennään vähän syvemmälle vielä tähän kirjan toimintaan, niin käyttöapu, jos klikkaan täältä auki, järjestelmäasetukset ja sitten mennään voiceover. Voiceover päällä, järjestelmäasetukset, voiceover-ikkuna, taulukko, esikatselu, vispillä soiton perusteet, e-kirja PDF, sivu 1-93, sisään dokumentti, ryhmä, sisään page 1, kansikuva, jossa tekstit Mika Säily, vispillä soiton perusteet, perusliikkeet, kuviot ja yhdistelmät, saavutettava, dynaaminen e-kirja, Yamatsing Productions, kansikuvassa myös grafiikalla luotu kuva, jossa musta virvelirummun vanne ja vispilät, kalvossa liikeradat, musta ympyrä, punainen kahdeksikko, siniset kaaret laidoilla ja vihreät setat, teksti alalaidassa, Mika Säily Brush Snarehead kuva. Olet kohteen kuva päällä kohteen sivusisällä. Jos haluat aloittaa tämän kuvan sisällön käyttämisen, paina Ctrl-optiovaihto nuoli alas. Eli tällä tavalla, että olen laatinut näihin jokaisen kirjan kuva- ja nuottiesimerkkiin sitten tällaiset niin sanotut vaihtoehtoiset tekstit, jotta ihminen, millä ei ole näkökulmaa, kuka haluaa kuunnella ihan huvin vuoksi tietokoneen pälättävän tämän kirjan läpi, niin sillä saa luettua käytännössä kaikki, mitä tässä kirjassa on sekä tekstimuodossa, eli mitä kuvissa näkyy. Jos hyppäämme eteenpäin. Säily, Mika 2000, ISM 9, tämä linkki, 1-2 johdanto, 5. Eli olet kohteen linkki päällä kohteen sivusisällä. Jos haluat klikata tätä linkkiä, paina Ctrl-optio välilyönti. Emme halua sitä, vaan katsotaan vispiläote. Linkki, 1.5 vispiläote 10. Otsikko taso 2, 1.5 vispilaute. Jos käytät pelkästään vastakkaisotetta, kädet ovat toistensa peilikuvia. Kuvan vispilan metallivarsi on taivutettu 2 cm metallilenkistä. Vispitaulukko, ei sisään taulukko, ei valintaa. Sarake 1/3. Vastakkaisote rysty puolelta kuvattuna. Kuvassa on vispilän vastakkaisote oikeassa kädessä yläpuolelta kuvattuna. Rystyset ovat vaakasuorassa. Vispilästä tartutaan varren takaosasta. Säikeet ovat rystysten kanssa samassa kulmassa kuva. Olet kohteen solu 2 kohdetta päällä kohteen taulukko sisällä. Jos haluat navigoida tämän taulukon soluissa, paina Ctrl-optio ja ylös, alas, vasemmalle tai oikealle osoittavia nuolia. Jos haluat poistua tästä taulukosta, paina Ctrl-optio vaihto nuoli ylös. Mennään oikealle. Katsotaan vielä perinteinen ote. Sarake 2/3. Perinteinen ote kämmen puolelta kuvattuna. Kuvassa on vispilän perinteinen ote vasemmassa kädessä kämmenen sivulta kämmen puolelta kuvattuna. Sormet ovat lähellä toisiaan. Peukalon ja etusormen välissä ei ole aukkoa. Keskisormi ja nimetön ovat ojennettuina. Pikkusormi on taivutettu ulospäin kuva. Olet kohteen solu 2 kohdetta päällä kohteen taulukko sisällä. Jos haluat navigoida tämän taulukon soluissa, paina Ctrl-optio ja ylös, alas, vasemmalle tai oikealle osoittavia nuolia. Jos haluat poistua tästä taulukosta, paina Ctrl-optio vaihto nuoli ylös. Ja poistumme taulukosta ja mennään takaisin sisällykseen. Ulkona kohteesta page 10, page 12. Olet kohteen sisään page 12, otsi sisällys. Olet kohteen tekstielementti päällä kohteen sivusisällä. Ja nyt voitaisiin mennä alalukuja tsekata vaikkapa tuolta kolmos pääluvun sisältä alaluku kontaktissa pysyvä viiva ja kohtisuora vispilänlyönti, eli 3 ja 13. Linkki. 3.13. Otsikko taso 2.3.13 kontaktissa. QR-koodi. Video 49. Kontakt sisään varoitus. HTTPS. Suljetaan valintaikkunaa. Ei toimi. Add a comment. No sieltähän jälleen löytyi videota ja suljetaan tämä. Sulje välilehti. Mennään takaisin tähän esikatseluun. Esikatselu. Vispillä soiton perusteet, e-kirja, taulukko, ei valintaa. Sisään taulukko, ei valintaa, 2 kohdetta, sisällysluettelo, liikeradat. Kontaktissa pysyvä viivan vasemmassa kädessä aluksi ulospäin kalvon alaosassa. Kohti suora vispillä lyönti oikeassa kädessä lähellä kalvon keskipistettä kuva. Sarake 1, 2 kohdetta, sisällysluettelo, liikeradat.
Kontaktissa pysyvä viiva oikeassa kädessä aluksi ulospäin kalvon alaosassa. Kohti suora vispilälyönti vasemmassa kädessä lähellä kalvon keskipistettä kuva. Sarake 2, rivi 1. Olet kohteen solu 2 kohdetta päällä kohteen taulukko sisällä. Jos haluat navigoida tämän taulukon soluissa, paina Ctrl-optio ja ylös, alas, vasemmalle tai oikealle osoittavia nuolia. Jos haluat poistua tästä taulukosta, paina Ctrl-optio vaihto nuoli ylös. Paljon silloin asiaa. Sisään. Kaksi kohdetta sisällysluettelo, liikeradat. Kontaktissa pysyvä viiva oikeassa kädessä aluksi ulospäin kalvon alaosassa. Kohti suora visp, ulkona, ja niin ulkona edelleen. Kohti, nuotti 28. Kontaktissa pysyvä viiva ja kohti suora vispilalyönti. Pidä kaikki äänet lyhyinä. Voit aksentoida vispilalyönteja haluamallasi tavalla. Ylempi nuot. Linkki. T. Irvi. Olet kohteen tekstielementti päällä kohteen sivusisällä. Eli pikkusen tällä vielä voiceoverilla, eli tässä Applen oman käyttöjärjestelmään äänenlukuohjelmassa on pieniä ääkkösongelmia, mutta kyllä se ymmärtää. Nuotti 28, rivi 1. Kontaktissa pysyvä viiva ja kohti suora vispilälyönti. Harjoitus yhdessä harjoituksissa 1-3 harjaa 8 sosia. Harjoituksissa 4-6 harjaa 8 sosia trioleita. Harjoituksissa 7-10 harjaa 16 osia. Harjoituksissa 8-10 vispilälyönti soittaa afrobrasilialaisia rytmejä. Harjoitus 11 on kirjoitettu alan brevessä kuva. Olet kohteen kuva päällä kohteen sivusisä ulkona kohteesta page 54, page 56, page 58, sisään page 58, sisällys. Olet kohteen tekstielementti päällä kohteen sivusisällä. Okei, eli tälleen tämä voiceover pystyy kyllä lukemaan oikeastaan aivan kaiken, mitä tässä kirjassa on. Ja kokeillaan vielä pikaisesti tähän niin kuin finaaliin pienen pieni pätkä tuosta Adoben Acrobat. VoiceOver pois päältä. Eli nyt minä suljen tämän esikatselun ja samalla mennään katsomaan, miten tämä Adobe selviää tästä lukemisesta. Eli toiminnot tässä ovat ihan niin kuin vastaavat kuin äsken, että voidaan vaikka klikata ja päästään katsomaan vaikkapa nämä vispiläsoiton perusteet videolinkit täältä softasta. Ja nyt sitten, jos laitetaan vielä näytä valikosta, laitetaan ota äänenluku käyttöön ja lue ääneen ainoastaan tämä sivu. Siley, Mika 2024. Sehän kuulostaa niin kuin Miles Davis puhuu täällä. Tää nyt lukee, miten sattuu näitä. Täällä on niin kuin, siis millä sattuu äänellä, että täällä on kyllä ihan niin järkevä puheäänet aikaisemmin on löytänyt, mutta menkö tämä nyt läppänä, että tänne Miles lukisi meille. Eli kyllä täältä löytyy ihan suomen kieleen, mäpä katson luetaan. Se on Alberton tämä lukija, katsotaan jos täältä löytyisi joku suomalainen lukija. Tämä oli hauskaa. Okei, en ole testannut nyt. Se oli Albert, mutta he Grandma Suomi. Katsotaan, että saisiko tulemaan vähän älykkäämpää soundia. 1.1 esipuhe vispilät ilmestyivät rumpalin työkalupakkiin 1900-luvun alkuvuosikymmeninä, koska rummut olivat usein liian äänekäs instrumentti soitettavaksi sisätiloissa. Marssiyhtyeiltä periytyvät basso- ja virvelirumpumuodot. Kirjassa on paljon taulukkoja, jotka pitävät tekstit ja kuvat. Otin haasteekseni kirjoittaa saavutettavan e-kirjan dynaamisine toit. Otin haaski, rivien. Nuotti esimerkit. Lukujen rakenne on systemaattinen. Etenkin pääluvuissa 2 ja 3 sivun elementtien järjestys pysyy samana.
Okei, kyllä tämä toimii myöskin tämä Adobe, ihan ymmärrettävää suomea sieltä tulee. Mutta tässä on vielä huomannut, että Acrobat ei pysty lukemaan näitä vaihtoehtoisia tekstejä. Nämä kaikki tekstit, mitä mä oon näihin kuvilla. Koodelissa kalvon pinnoitetta voi tasoittaa hitusen hienolla hiomapaperilla. Jotkut kalvot, kuten vispilää, kannattaa pitää riittävän perältä kiinni riittävän pitkän vipuvarren aikaan saamiseksi. Eli nämä vaihtoehtoiset tekstit tämä Adobe ei osaa lukea vielä. Mä luulen, että se on niin tuloillaan tähän myöskin. Mutta mun mielestä aika magee. Tämä jotenkin kuulostaa niin kuin Andy McCoy lukisi. Kalvon vispilän metallivarsi on taivutettu 2 cm metallilenkistä harjasten suuntaan. Vispilä ei avaudu yhtä paljon ja... Kyllä, että siitä vaan puuttuu 30 donaa tältä lukijalta. Mutta varmaankin ollaan saatu tässä nyt käsitys, että miten tämä kirja toimii niin näillä yleisillä käyttöjärjestelmien tai helposti ladattavilla ilmaisohjelmilla. Eli tällä tavalla terve menoa löytämään tätä kirjaa sähköstä. Mä oon nytten toistaiseksi vielä myydyt tämän oman My Cash Flow-nimisen verkkokaupan kautta, mutta näihin kuvia tunnelmiin, että kiitoksia teille mielenkiinnosta ihmiset.